Perussuomalaisten varapuheenjohtaja Tynkkynen haluaa elimet äänestämään puolueen jatkosta hallituksessa. Kovin vastustus tulee perussuomalaisten ministeriryhmästä ja eduskuntaryhmän puheenjohtajalta Sampo Terholta. Hallitusohjelma ei riitä suinkaan, se ei riitä alkuunkaan tämän maahanmuuttotilanteen pysäyttämiseen. Mä en tiedä, mitä te olette keskustelleet. Tiukennukset pitää välittömästi tehdä ehdottomasti tämä raja kiinni. Korkeammalta tasolta sanottu, että tuo on aivan hullua, että tuo on sama asia kuin, että ihmisiä alettaisiin ampumaan rajalle. Ja onko se sinun mielestä semmoista toimintaa, mikä on reilua ja mikä lisää sitä, että ihmisiä pelottaa? Jos Timo Soini, valtiosihteeri, sanoo puolueen varapuheenjohtajalle, että voisitko harkita eroasi puolueesta sen jälkeen, kun esitän nämä näkemykset, mitä juuri olen tässä esittänyt, että raja suljetaan, niin onko se sinun mielestä sama asia kuin, että ihmisiä alettaisiin ampumaan rajalle?